Työmarkkinoiden sekasorto kiihtyy entisestään. Poliittiset lakot jatkuvat ja työnantajat antavat täysillä takaisin lopettamalla palkanmaksun. Näistä aiheista nyt puhumassa perussuomalaisten eduskuntaryhmän puheenjohtaja Jani Mäkelä. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja SDPn kansanedustaja, valtiovarainvaliokunnan jäsen Joona Räsänen. Tervetuloa. Oikein paljon kiitoksia. Joona, itse asiassa minäpä kysyn sinulta tästä alkuun, kun katselin sinun X-sivujasi. Ja siellä sinä twiittasit, että hallituksen aiheuttama työmarkkinakaos ei ole enää kenenkään käsissä ja lasku tulee olemaan järkyttävä. Niin sanottit, että tämä työmarkkinakaos on hallituksen aiheuttama. Miksi hallituksen AY-liikehän siellä lakkoilee? No jos katsotaan tätä koko oikeastaan vuoden kestänyttä kehityskulkua, niin kyllä tämä on lähtenyt siitä liikkeelle, että toisin kuin vaaleissa puolueet antoi ymmärtää, niin sitten vaalien jälkeen lähdettiin rankalla kädellä sitä suomalaista työelämää heikentämään, ja silloin on minusta luontevaa, että kun näin sitten hallitus tekee, niin myös varmasti siihen palkansaajat sitten reagoivat. Mm. Ja aikaisemmin aina ollut semmoinen periaate Suomessa, että laihakin sopu olisi parempi kuin lihava riita. Ja nyt tästä on luovuttu ja nyt aikamoinen riita on päällä ja sen riidan lasku tulee olemaan niin kuin järkyttävä ihan koko meidän kansantaloudelle, isänmaan tulevaisuudelle. Ja sen takia toivoisin, että nyt ihan puoli ja toisin niin todettaisiin, että kyllähän tämä on järkevämpi sopia. Ja niin päästä siitä sitten eteenpäin paljon pienemmillä tappioilla kuin se, että jos tätä nyt sitten pitkitetään sitten hamaan tulevaisuuteen. Ja niin ymmärrätkö sinä sitä, että minkä takia AY-liike nyt tuolla taistelee ja on tietysti että työmarkkinatilanne täysin sekaisin, että hallitus on tekemässä todella kovia uudistuksia ja heikentämässä sitten työntekijöiden asemaa? No itse asiassa ne uudistukset työntekijöiden aseman kannaltahan ei ole ollenkaan kovia. Eli kyllä Sipilän hallituksen aikana tehtiin paljon kovempia toimia, kilpailukykysopimuksia vastaavia. Eli työntekijöiden asemaa tässä ei juurikaan puututa. Siinä mielessä ymmärrän tilanteen, että AY-liike varmasti pelkää oman valtansa puolesta. He on perinteisesti ollut sellainen vallan linnake Suomessa ja on sanelleet suomalaista politiikkaa ja työmarkkinapolitiikkaa. Ja nyt he niin kuin näkee, että heidän asemaansa uhkaa tai he käyttää omia jäseniään välikappaleina siinä valtataistelussaan ja sitten heidän poliittisen siipensä eduskunnassa vasemmalta laidalta huutaa aika kovaa näitä asioita. Että tavallaan tämä tilannekuva on tämmöinen, että kysymys on valtataistelusta, mutta kuitenkin niin kuin demokraattisessa maassa valta pitäisi olla eduskunnalla ja hallituksella, joka nauttii eduskunnan luottamusta, eikä suinkaan AY-liikkeen luottamusta. Mm. Onko tässä kyse nyt valtataistelusta? No, jos mietitään, että mitä konkreettisesti siis hallitus on tekemässä. Että hallitushan haluaa esimerkiksi irtisanomista helpottaa, siis irtisanomiskynnystä madaltaa. Hallitus haluaa säätää ensimmäisen sairauspoissaolopäivän palkattomaksi. Hallitus haluaa työttömyysturvaa romuttaa aika kovalla kädellä, poistaa esimerkiksi nämä lapsikorotukset, mitkä on ollut siis kautta historian paras tapa torjua esimerkiksi lapsiperheköyhyyttä. Niin minusta ei näissä uudistuksissa ole kysymys mistään AY-liikkeen vallan pienentämisestä tai dynamiikan muuttamisesta, vaan kyllähän näissä on kysymys ihan vaan siitä, että toisin kuin vaaleissa mentiin lupaamaan, niin nyt vaalien jälkeen hallitus on omaksunut sellaisen linjan, että nyt suomalaisesta palkansaajaa niin monella eri keinoin, niin hänen arkeansa halutaan vaikeuttaa ja minusta on silloin ymmärrettävää, että ihmiset ei tätä hyväksy ja sitten siitä syntyy jonkunnäköisiä vastareaktioita. Tilannehan on nyt poikkeuksellisen vakava. Tämä on siis todella historiallinen tilanne, että ilmeisesti niin kuin Kekkosen aikana viimeksi ollut työmarkkinat näin kurjassa tilanteessa. Nyt sitten palkkoja tosiaan pannaan jäihin ja tehtaita ajetaan alas, niin kuinka huolestunut sinä, Jani, olet tästä tilanteesta? No totta kai se tilanne on erittäin huolestuttava. Joka päivä maksaa ihan valtavasti rahaa Suomelle ja suomalaisille. Eli eihän kukaan varmaan kuvittele, että ne rahat sinne firmoille ilmasta tulee, mitä siinä menetetään, ne 10 miljoonat, 100 miljoonat, mitkä kenties tässä tulee menetyksiä. Sen voi jokainen sitten päätellä, että mistä se raha tulee olemaan pois. Eli se tulee olemaan pois kuluttajilta ja työntekijöiltä. Eihän se tyhjästäkään tule. Eli kyllä liitot on nyt aiheuttaneet tässä sellaisen tilanteen, mitä he itsekään ei ehkä osanneet ennakoida. Että kun satamalla laitetaan kiinni, se johtaa siihen, että paperitehdas ei toimikaan. Mm. Se logistiikkaketju on varsin niin kuin riippuvainen siitä, että se tavara liikkuu. Ja kun se tavara ei liiku, tehdas pitää ajaa alas. Eli nämä dynaamiset vaikutukset, mitä näillä lakoilla on ollut, ne on varsin suuria. Ja en tiedä, onko he ennakoineet edes tämän. Niin, tosiaan tilanne on se, että Elinkeinoelämän keskusliittoon kuuluvat liitot aikovat nyt siis lopettaa palkanmaksun tehtäillä, joilla tuotantoa joudutaan ajamaan alas lakkojen takia, riippumatta siitä, että lakkoillaanko tuolla tehtaalla ollenkaan, niin onko työnantajalla oikeus keskeyttää palkanmaksu tällaisessa tilanteessa? Joona, mitä ajattelet? No en ole juristi enkä oikeuslaitoksen edustaja, mutta kyllä julkisuudessa on
osoitettu aika painaviakin argumentteja sen puolesta, että tässä olisi itse asiassa kysymys niin kuin laittomasta toimenpiteestä. Ja minusta se on kyllä silloin aika niin kuin vakava paikka. Tällä ja hetkellä me ei todella tiedetä sitä laillisuutta, ja sitä aikanaan sitten, mikäli kyllä tämä riita-asia sitten päätyy tuomioistuimen ratkaistavaksi, niin sieltähän sitten saadaan jonkunnäköinen ratkaisu. Mutta on pannut kyllä merkille, että tässä julkisessa keskustelussa niin näitä palkansaajapuolen toimenpiteitä, niin hallitus on kyllä parjannut aika lailla kovinkin sanoin ja antanut niistä kritiikkiä, mutta nyt kun todella työnantajat sitten ovat aika poikkeuksellisen vastatoimenpiteen tässä ottaneet käyttöön, niin aika hiljaista hallituksen puolella ollaan oltu, että kyllähän tämä nyt aika hyvin kuvastaa sitten sen, että kenen osapuolen taskussa niin nykyinen hallitus on. Niin Jani, onko näin poikkeukselliselle toimille oikeutus? No täytyy esittää kysymys, että jos se tehdas kerran ei voi toimia ja se pitää ajaa se tuotanto alas, eli ne työntekijät eivät tosiasiallisesti pysty tekemään siellä töitä, niin millä perusteella sitten palkanmaksuvelvoite säilyisi? Tämä laillinen puoli tässä asiassa varmaan täytyy selvittää, mutta ainakin maallikotulkinnalla työsopimuslaista, niin vähintään 7 päivän kuluttua siihen palkanmaksun keskeyttämiseen joka tapauksessa olisi oikeus riippumatta tulkinnasta, mistä se lakko aiheutuu. Niin aikaisemmin on ollut tämä 7 päivää, mutta niin, ja nythän todella kysymys on siitä, että sehän on ihan selvää, että siinä vaiheessa sitten, jos työn tekeminen estyy, niin totta kai se johtaa sitä aikanaan myös siihen, että palkanmaksu keskeytyy. Mutta nimenomaan kysymys on siitä, että onko todella perusteita ajatella, että tätä nykyisen lainsäädännön mukaista tulkintaa, eli 7 päivän palkanmaksuvelvoitetta ei noudatettaisi. Ja tässähän itse asiassa työnantajapuolikin on ollut hieman erimielinen, että Suomen Yrittäjät on suositellut omille jäsenille, että kannattaa tämä 7 päivää maksaa. Ja puolestaan Elinkeinoelämän keskusliitto ja sen jäsenjärjestöt on todennut, että ei muuta kuin keskeytetään saman tien. Ja minusta tämä korostaa kyllä silloin sitä, että kyllähän tässä kyseessä on vastatoimenpide nyt niille toimenpiteille, joita palkansaajat tekevät. Niin oliko tämä Kosta? No jos uskomme ammattiliittoja, niin silloinhan EK on oikeassa. Eli ammattiliitothan väittävät, että he lakkoilevat kaikkien työntekijöiden oikeuksien puolesta, ja lain tulkinnan mukaan olisi niin, että jos lakko koskee näitäkin työntekijöitä, niin silloin se palkanmaksuvelvollisuus keskeytyy saman tien. Eli jos uskomme liittoja, EK on oikeassa. Paradoksellinen tilanne. Niin. Voiko nämä toimet kääntyä SAK:ta vastaan? Että nyt kun siellä työntekijät, jotka ei ole mukana lakoissa, niin eivät saa palkkaa, niin sitten he tietysti niin kokevat tämän omassa tilipussissa. No varmasti tämä nykyinen kehityskulku, missä ollaan, niin aiheuttaa kysymyksiä varmaan monella palkansaajalla. Ja on totta, että mikäli tämä tilanne niin kuin pitkittyy, niin varmasti sillä tulee olemaan myös negatiivisia vaikutuksia, joka aina johtaa varmasti sitten siihen, että ajatukset näitä työtaistelutoimenpiteitä vastaan sitten muuttuu, mutta aika lailla, kun näitä eri kyselyjä katsoo, niin kohtuullisen korkealla tasolla on pysynyt tämä kaikkien palkansaajien halu nyt sitten osoittaa mieltä näitä hallituksen työelämäheikennyksiä vastaan. Ja minusta tämä kertoo siitä, että eihän tässä kysymys ole mistään, että siellä jotkut liittojen puheenjohtajat tai muut toimitsijat tätä pyörittää, vaan kysymys on tavallisista suomalaisista, jotka on huolissaan siitä, että mihin suuntaan suomalaista työelämää ollaan viemässä ja haluavat tehdä oman osansa ainakin sen eteen, että hallitus nyt kuuntelisi myös heidänkin huoliaan. Ja sehän se, ehkä se suurin minusta niin kuin hallituksen epäonnistuminen tässä on se, että kun kautta historian on aina ollut niin, että kyllähän suomalaista työelämää on aikaisemminkin uudistettu, mutta se on tehty aina yleensä tasapainoisesti niin, että on otettu huomiota sekä työnantajien näkemykset huomioon että palkansaajien. Ja nyt on ensimmäistä kertaa sellainen tilanne, että hallitus kuuntelee vain toista osapuolta ja ymmärrä hyvin, että tämä ei ihan suomalaiselle työntekijälle niin kuin sovi. Niin. No suoraan sanottuna tämä väitehän ei pidä paikkaansa. Eli esimerkiksi viime kyselytunnilla työministeri Satonen luetteli asioita, mitkä eri neuvotteluissa on menneet eteenpäin nimenomaan palkansaajajärjestöjen toivomalla tavalla. Se taisi olla tämän lakkosakon suhteen liiton koon huomiointi sen sakon suuruudessa, niin se on mennyt työntekijäpuolen toivomalla tavalla, eli heitä on kuultu. Se, ketä ei tässä asiassa kenties, näissä asioissa kenties ole kuultu, on SAK, joka itse käveli ulos neuvottelupöydästä. Eli heille on kyllä kerrottu, että voitte tulla takaisinkin, mutta siellä se kovasti toi Elorannan Jarkkokin uhoaa, että ei tule neuvotteluun, jolle tätä ja tätä tule pöytään. Ei tuommoinen homma toimi, ei hän voi sitä sanella. SAK ei halua neuvotella pelkästään tästä vientivetoisesta mallista, mutta tosiaankin elinkeinoministeri Ville Rydman, Jani, sinun puoluetoverisi, väläytti tässä nyt tiistaina, että näitä työmarkkinatoimia olisi tulossa jopa enemmän, että ei olla perääntymässä, vaan voi tulla jopa lisää työmarkkinatoimia, niin mitä sieltä voi olla tulossa? Nyt korostan sitä, että mitään konkreettista toimia ei ole valmisteilla tällä hetkellä, eli nyt nämä toimet, mitä tällä hetkellä toteutetaan, on hallitusohjelmassa sovittuja.
ja ne vaan tulee niin kuin täytäntöön tässä kohtaa kautta, kun ne valmistelu vei aikansa. Kyllä, mutta mitä ne voisi olla? Mutta siis se, että niin kuin se kuva taloudesta, mikä oli hallitusneuvotteluiden aika, oli oleellisesti valoisampi kuin tällä hetkellä. Eli talouden tilannetta pidettiin silloin parempana ja on todennäköistä, että kun nyt tulee näitä uusia leikkaustoimenpiteitä, sopeutustoimenpiteitä, kenties veronkorotuksia, niin jossain vaiheessa voi myös tulla työmarkkinatoimia sitten eteen, mutta sellaisia ei ole tällä hetkellä suunnitella. Mutta mitä ne voisi olla? Sitä on vaikea mennä sen konkreettisemmin sanomaan, koska jos nyt sanoisin jotakin, niin sitä sitten revittäisi seuraavat puoli vuotta. Että, kyllä se varmaan kaikenlaisia toimia voi olla, mitä on menneisyydessäkin keskusteltu erinäköisten työmarkkinareformien yhteydessä. Teoriassa voi tehdä monenlaisia toimia, mutta mitä käytännössä tehdään, niin se on toinen asia. Miltä kuulostaa? No tässä hallituspuolueiden keskuudestahan on esimerkiksi väläytelty sitä, että pitäisi tästä lakisääteistä sunnuntai tuplapalkasta luopua. Ja minusta tämä niin kuin hyvin kuvastaa niin kuin sen, että tässä kun ollaan tällaisessa vastakkainasettelun kierteessä ja viisas hallitus yrittäisi tilannetta liennyttää ja puhaltaa pelin poikki ja saada asiat sovittua ja sitä kautta niin kuin selkänojaa omalle muulle finanssipolitiikalle, koska niin kuin Jani kuvaa, sen taloustilanne on edelleen synkentyy vaan koko ajan, ja silloin viisas hallitus vakauttaisi työmarkkinat ja sitten pystyisi sitä kautta omaa finanssipolitiikkaan tekemään sitten paljon paremmassa ja vakaammassa tilanteessa. No ei ole, koska nythän kysymys on todella siitä, että hallitus on valinnut tällaisen vastakkainasettelun kierteen lietsomisen, ja tämä on minusta aika kummallista, kun katsotaan, niin siis 4/5 suomalaisesta haluaa, että sovitaan tämä kaos, mikä nyt on aiheutettu. Oppositio haluaa, että sovitaan. Ainoa, joka tätä ei halua sopia, niin on todella maan hallitus. Ja minusta se on kyllä siis perikummallista. Tällaista tilannetta ei ole Suomessa ikinä ollut. Niin tietysti esimerkiksi nuo Riikka Purran ja puoluetovereittesi kuvat, kun Purra siellä leikkaussaksien kanssa poseraa ja Mikko Bergbomi, puoluetoverinne, tämän sitten kuvan julkaisi Instassa, niin on herättänyt ihmisissä vähän niin kuin ihmetystä, että naureskeleeko perussuomalaiset tälle tilanteelle ja ihmisten vähävaraisten kärsimyksille. Niin mitä sä ajattelit noista kuvista, niiden julkaisusta? No itse en naureskellut tilanteelle tai kärsimyksille, mutta se kävi naurattamaan, kun mietin, että tätä asiaa puitiin eli jo europarlamentissa asti. Kyllä. Eli eiköhän sitä asiaa nyt jo käsitelty tässä kohtaa ihan riittävästi, että mennään kuvista eteenpäin, eikä pistetä uusia kuvia julkaisuun. Oliko se virhe? Sen haluan sanoa tähän aiempaan keskusteluun tästä sopimisesta, että tässä on nyt semmoinen harha, että jotenkin niin kuin opposition ja liittojen puolelta halutaan niin kuin luoda sellainen kuva, että hallitus olisi niin kuin esittänyt tahallaan liian suuria toimia ja voitaisiin niin kuin käydä neuvottelemaan, että tullaan johonkin puolitiehen. Mutta ongelma on se, että hallitus on esittänyt ne toimet, mitkä minimissään vaaditaan siihen, että talous saadaan edes jollain tavalla oikeinemaan ne tasapainoon. Ei niistä päämääristä voi neuvotella, tai sitten me ollaan kohta EU-komission ja IMF:n ohjauksessa. Niistä keinoista, millä päämääriin voi päästä, niistä voi neuvotella, mutta päämäärät ja tavoitteet sinänsä on minimeitä. Mutta vasta vielä se, että oliko sinun mielestäsi virhe julkaista noita kuvia? No itse en ole niitä kuvia julkaissut. Niin mä sanoisin kyllä, että tämmöinen kuvahan on todella vahva viesti ja varmasti moni sellainen esimerkiksi osa-aikatyötä tehnyt, työttömäksi jäänyt, jonka nyt työttömyysturva tämän hallituksen toimilla puolitetaan, niin katselee näitä kuvia, että onko todella oikein, että nyt sitten valtiovarainministeri siellä leikkaussaksien kanssa vielä naureskelee tälle tilanteelle. Ja voisi kuvitella, että kun tässä ei ole ensimmäinen kerta, kun ehkä suomalainen poliitikko on niin kuin kyllä kompastunut tällaisiin kuvavalintoihin, ja muistuupa mieleen nykyisen presidentin historiasta sellainen kuva, missä hän oli tikkatauluna, joka aika lailla varmaan vaikutti kyllä sitten hänen uskottavuuteen ainakin jonkun verran, niin voisi kuvitella, että tässä saattaa valtiovarainministeri käydä vähän samalla tavalla, että tämä toiminta leikkuulautakauppiaana ja saksien heiluttajana, niin ei kyllä uskottavuutta paranna. Onko tämä nyt niin, että SDP lupaa, että Riikka Purrasta tulee presidentti? Samalla logiikalla. No 6 vuoden päästä on jälleen vaalit ja varmaan voi olla, että Riikka voi ehdolle asettua, jos niikseen haluaa. Mutta eikä sitten vielä tämä, Jani, ihan oikeutettu huomio siitä, että kun todella Suomen talous on todella vaikeassa tilanteessa ja nyt eri puolilla yhteiskuntaa muutoksia niin kuin pitää tehdä, niin mä hyvin ostaisin tämän argumentin, että jos näillä toimenpiteillä olisi tosiasiallisesti sit meidän esimerkiksi talouskasvuun, niin jonkunnäköinen positiivinen vaikutus, sit se, että irtisanomiskynnystä heikennetään, niin käsittääkseni tälle ei ole kukaan pystynyt laskemaan, että se olisi joku positiivinen vaikutus. Tai se, että sairauspoissaolopäivä laitetaan palkattomaksi, niin sillekään kukaan ei pystynyt laskemaan mitään. Ja sitten vaikka otetaan tämä paikallinen sopiminen, mikä siis olisi meillä ollut jo 8 vuotta sitten voimassa. Siis 8 vuotta sitten Suomessa oli tästä asiasta jo sopu, jonka silloin Suomen yrittäjät sitten hylkäsi. Ja sen takia tässä
tätä edelleen on niin kuin jauhettu, niin tämäkin kokonaisuus on sellainen, että eihän kukaan kykene arvioimaan, että mitä tämä nyt tarkoittaa esimerkiksi taloudellisesti. Mm. Niin, hallitus pyrkii parantamaan tuottavuutta ja parantamaan työllisyyttä, mutta että Johanna tuossa nyt kysyy, että näille ei pystytä antamaan lukuja. Mitä sinä vastaat? No kaikille toimille, joita koskaan aikaisemmin ei ole tehty, ei tietenkään pystytä laskemaan dynaamisia vaikutuksia. Mutta jos ajatellaan vaikka tätä kysymystä tästä irtisanomiskynnysasiasta, niin kyllä niin kun taas sitten yrittäjäpuolella nähdään, että se irtisanomisen kynnys on nyt niin korkea, että se estää työllistämistä. Ja jos työllistäminen estyy, niin se tarkoittaisi, että työpaikkoja on tarjolla vähemmän. Ja jos työllistäminen helpottuu, niin työpaikkoja on todennäköisesti tarjolla enemmän. Se, ettei siihen pystytä laskemaan tarkkaa summaa, paljon niitä työpaikkoja olisi nyt vaikka tyyliin, niin sillä, että jos tehdään joku työttömyysturvan sopeutus, niin sillähän voidaan laskea teoreettinen työllisyysvaikutus. Tai vaikka aikuiskoulutustuen poistamiselle voidaan laskea myönteinen 8000 työpaikan vaikutus. Mutta nämäkin on teoreettisia laskelmia. Ne on valtiovarainministeriön näkemyksiä, parhaita arvioita sellaista asioista, joille on arvioitavissa joku vaikutus. Mutta se, että jos voidaan eksaktia lukua arvioida, niin se ei tarkoita, että vaikutusta olisi. Tämä on se pointti. Ehkä tämä työttömyys tai tämä irtisanomiskynnykseen liittyvä kysymys, niin tätähän on itse asiassa kansainvälisesti kyllä tutkittu, että mitä tapahtuu, jos irtisanomiskynnystä madalletaan tai kiristetään. Ja se tutkimuskirjallisuudenkin johtopäätös kyllä on niin kuin yksiselitteinen, että kun irtisanomista helpotetaan, siis potkujen antamista helpotetaan, niin totta kai se lisää niitä potkuja ja lisää varmasti myös niitä uusia rekrytointeja. Mutta kokonaisuudessaan työllisyyteen se vaikutus on plus minus nolla. Juuri siitä syystä, että sen verran kun tulee niitä uusia työpaikkoja tarjolle, mihin Jani äsken viittasi, niin sen verran sitä annetaan niitä potkuja enemmän, koska se on helpompaa. Ja tällä tavallaan ei ole kyllä mitään merkitystä sen kannalta, että jos me haluamme Suomen tästä suosta nostaa. Tavallaan täydentäisin vielä tuohon sen, että tavallaan kun tullaan tähän tilanteeseen, että tämänhetkinen irtisanomiskynnyshän ei pelkästään ole lakipykäläasia, vaan se on myös oikeuskäytäntöasia, niin eräs seikka, mikä vaikeuttaa sen vaikutuksen arviointia, on se, että kukaan ei viime kädessä tiedä, mikä oikeuden tulkinta niistä uusista pykälistä tulisi olemaan. Eli oikeus tulkitsee irtisanomista tapauksien perusteella ja siitä muodostuu oikeuskäytäntö, joka johtaa tiettyyn yhteiskunnalliseen tilanteeseen, joka johtaa tiettyyn työllisyystilanteeseen. Niin sen arvioiminen menisi sellaisiksi niin kuin taikurin tempuksi, että siihen varmaan kukaan ei halua lähteä. Hallitus on nyt rajaamassa poliittisia lakkoja, niin miltä tuo hallituksen suunnitelmat kuulostaa, että kun näitä poliittisia lakkoja, jotka tulee siis todella kalliiksi ja näillähän yritetään painostaa hallitusta? No tässähän on minusta vähän kysymys sellaisesta asiasta, että ratkaistaan ongelmaa, jota meillä nyt tosiasiallisesti ja hirveästi ei ole. Ei ole, niin kuin nyt on verrataan niin kuin Suomen kehitystä siis pidemmällä aikavälillä, että ei pelkästään tämän hallituksen ajalta. Että se olisi, jos katsottaisiin vain tämän hallituksen ajalta, niin niitähän tässä on ollut aivan liikaakin, mutta ainoastaan niin kuin Ruotsissa tilanne on niin kuin toinen, kun verrataan nyt näihin poliittisiin työtaisteluihin. Ja miksi Ruotsissa tilanne on toinen, niin siellähän on nimenomaan työelämää kehitetty myös siitä näkökulmasta, että mikä on niin kuin palkansaajille hyväksi. Esimerkiksi se, että siellähän palkansaajien edustus yritysten hallinnossa on taattu, jolloin varmasti se tietoisuus siellä työpaikkatasolla on parempaa. Siellä myös on käytössä tämä tulkintaetuoikeus näissä riitatilanteissa, eli mikäli on työnantajan työntekijän välillä riita, niin palkansaajien näkemys otetaan siinä tilanteessa ohjenuoraksi ennen kuin sitten oikeus mahdollisesti tulkitsee niin kuin toisin. Ja tämän niin kuin takia myös Ruotsissa tämä neuvottelukulttuuri on paljon paremmalla tasolla kuin Suomessa. Ja että jos haluttaisiin mennä niin kuin pohjoismaiseen suuntaan, niin mä ottaisin kyllä enemmän Ruotsista nämä esimerkit, joita nyt lähtisin tekemään, enkä tätä enemmänkin niin kuin Itä-Euroopassa käytössä olevaa tapaa, jolla sitten lainsäädännöllä lähdetään erilaisia oikeuksia rajoittamaan. Ja miksi hallitus nyt haluaa rajata näitä poliittisia lakkoja? Kuten tuo Joona sanoi, niin eihän niitä juurikaan Suomessa aikaisemmin ollut. No ehkä se, että tämmöiset poliittiset lakot, niin se on asia, minkä voisi tehdä sitten vapaa-ajalla eikä työnantajan ajalla, koska eihän työnantaja voi siihen hallituksen politiikkaan sinänsä vaikuttaa. Tuommoinen kansainvälinen vertailu on mielestäni monesti vähän hedelmätöntä. Ajatellaan vaikka niin kuin Ruotsia, missä tämä sairaspäivä ilmeisesti jo pitkään on ollut palkaton. Niin sitten taas toisaalta esimerkiksi Ruotsissa on autovero niin paljon alhaisempi, kun ostat yhden uuden Volvon eläessäsi, niin maksat sillä koko ikäsi sairaspäiväkarenssit. Eli tämä vertailu on varsin hedelmätöntä, koska maiden olosuhteet on niin erilaisia eri asioissa, että en lähtisi siihen, että mielestäni hallituskin ehkä vähän liikaa lähtenyt perustelemaan näitä asioita ulkomaisten esimerkkien kautta, itse en näin toimisi. Nyt tähän niin lainsäädäntöä Suomeen. Tähän vielä, kun Jani hyvin tässä kuvasi sitä, että tässähän kun palkansaajat todella vastustaa näitä lainsäädäntöhankkeita, että
ei tässä työnantajat ole voinut vaikuttaa tähän hallituksen linjaan, niin muistelenpa tuolta viime kesältä aika moniakin puheenvuoroja, jossa elinkeinoelämän toimijat oikein juhli sillä, että kun he pyysivät 10 asiaa uudelta hallitukselta, niin hallitus antoi 11 asiaa. Niin minusta kyllä tämä kuvastaa hyvin sitä, että kyllä elinkeinoelämä käsittääkseni on aika tyytyväinen näihin ollut. He on näitä asioita ajanut pitkään, he eivät ole saaneet näitä neuvottelupöydässä eteenpäin, ja nyt he ajattelivat, että he käyttävät tätä poliittista ohituskaistaa, ja nythän tämä hallitus on viemässä elinkeinoelämään tuota lobbareiden märkää päiväunta eteenpäin kyllä sellaisella tahdilla, että hirvittää. No tähän asiaan pystyn kommentoimaan ihan ensimmäisen käden tiedon kautta, koska oli meidän puolueemme pääneuvottelijana talouspöydässä hallitusneuvotteluissa ja ei siellä kyllä millään työmarkkinajärjestöllä kummaltakaan puolelta ollut mitään muuta roolia kuin olla kuultavana. Eli näkemyksiä kuultiin kummaltakin puolelta. Meillä oli kaikki työnantaja- ja työntekijäpuolen järjestöt kuultavana ja hallitusohjelma taas muodostaa siltä pohjalta, mikä on talouden tilanne ja realiteetti. Eli meidän taloutemme oli menossa äärimmäisen huonoon suuntaan. Meidän täytyy saada taloutta valtiontalouden tasapainoa, työllisyyttä parempaan suuntaan ja sit tarvitaan sellaisia toimia, joilla se tehdään. Mm. Se, että jos palkansaajapuolelta olisi esitetty sellaisia toimia, joilla on vaikka miljardin suuruinen parantava vaikutus julkisen talouteen, 50 000 työpaikan lisäävä vaikutus todennettavasti, totta kai niitä olisi otettu käyttöön. Mutta kun ei ole esitetty, ei ensimmäistäkään. No itse asiassa tuossa muistaakseni viime viikolla tästä jo enemmän julkisuudessakin keskusteltiin, että tässähän pitkin matkaa myös palkansaajat on niin omia ehdotuksia tehnyt, käsittääkseni hallitukselle vielä niin kuin julkisuudesta piilossa jo paljon aikaisemmin, jotka aika lailla, kun tätä nyt tarkastelee näin ulkopuolisena, niin on mennyt enemmän kuin puolitiehen vastaan. Ja olisi kohtuullisen niin kuin luonnollista, että tällaisessa tilanteessa kyllä tämmöinen kompromissihalukkuus kannattaisi katsoa. Mutta tässäkin hallitus on todennut, että ei sopua lähdetä hakemaan, joka minusta kuvastaa juuri sitä, että tässä halutaan tämä kriisiyttää ja aiheuttaa tämmöinen kaos. Ja tästähän itse asiassa vielä tästä sovusta, niin työministeri Satonenhan itsekin totesi, että kun hän kuvasi esimerkiksi näitä SAK:n tarjoamia kompromisseja, että tässä ei monilta osin enää kovin kaukana olla siitä, mitä hallitus on esittänyt, niin kyllä normaalissa tilanteessa tämmöiseen kompromissihalukkuuteen tartuttaisiin, mutta jostain syystä ei ole tartuttu. Miksi hallitus ei perännyt mistään? Että eikö nyt niin kuin jotain voisi antaa sinne AY-puolelle, että tämä tilanne saataisiin ratkaistua, koska tämä tulee todella kalliiksi. No mielestäni tämä tilannekuva, mitä vasemmistopuolueet esittävät, niin on yksiselitteisesti väärä. Eli se, että mitä siellä neuvottelupöydissä on käyty ja neuvoteltu, niin kuten kerrottu, niin työministeri kyselytunnilla kertoi, mitä myönnytyksiä tietyissä asioissa on tehty palkansaajapuolelle. Eli kyllä siellä on mennyt läpi heidän tavoitteitaan neuvottelupöydässä niiltä osin, ketkä siellä olleet neuvottelemassa. Pitäisikö vielä jotain myönnytyksiä antaa? Mutta siihen oli menossa, kun Joona mainitsi näistä palkansaajajärjestöjen esittämistä ehdotuksista, niin mitä itse niitä on nähnyt, niin ne on ihan mukavia, kivan kuuloisia työmarkkinauudistuksia, parannuksia työelämän laatuun tavalla tai toisella, mutta ne vaikutukset siihen valtion talouteen ja työllisyyteen, niin ei niitä ole. Mutta jos tämä on tämmöistä, niin että molemmat osapuolet on poteroissa, niin jos hallitus nyt luopuisi vaikka jostain ensimmäisestä maksuttomasta sairauslomapäivästä tai jostain tällaisesta, niin voisiko se sitten ehkä ratkaista tilanteen, koska varmaan kaikki haluaisi sitä sopua. No itse en ole siellä pöydissä istunut, enkä varsinkaan ammattiliittojen keskinäisessä sisäisessä neuvottelussa, että mitkä heidän tavoitteensa on, että mitkä olisi ne kynnykset, millä he luopuisivat näistä lakkohankkeista, niin siihen pystyy ottamaan kyllä mitään kantaa. Että mutta voisiko hallitus luopua vielä jostain? Neuvottelut ovat käynnissä ja niissä voi esittää erilaisia ratkaisuja. Mikä se, kun hallitus näyttää siltä, että ei mistään olla luopumassa, niin mikä se järki näissä lakoissa nyt sitten oikeasti on, kun valtio on korvia myöten veloissa, meillä on taantuma ja meillä on sota. Ja tämä tulee valtavan kalliiksi koko Suomelle. Ihmisiä irtisanotaan näiden lakkojen takia. Niin hallitus ei peräänny. Niin miksi tätä kannattaa jatkaa? No tässähän minusta taustalla on ihan oikeutettu pyrkimys siihen, että päästäisiin tasavertaiseen asemaan keskustelemaan näistä asioista ja hakemaan sitä yhteistä nimittäjää. Ja jos nyt vertaa aikaisempikin tilanteisiin, että otetaan nyt vaikkapa edelliseltä kerralta, kun on ollut vähän vastaavallainen yhteydenotto Sipilän hallituksen aikana. Ja silloinhan hallitus silloinkin ajatteli, että tehdään tämä nyt kaikki sitten lainsäädännöllä ja heikennetään sitten tiettyjä asioita. Ja silloin kuitenkin sitten lopulta järki voitti, mentiin neuvottelupöytään ja saatiin sopu, jossa oli aineksia, siis sellaisia, joita työnantaja sinne halusi ja joita palkansaajat eivät halunneet. Ja sitten siellä oli myös aineksia, joita palkansaajat sinne halusivat ja työnantaja halunnut.
syntyy kompromissi. Ja esimerkiksi sen kikysopimuksen, mitä on paljon parjattu, niin sen vaikutus esimerkiksi suomalaisen työn hintakilpailukykyyn on ollut huomattava. Ja voi sanoa, että taloudellisesti se oli erittäin niin kuin viisas päätös. Mm. Niin sen takia en ymmärrä, että minkä ihmeen takia nyt tämä niin kuin sopimisen kortti on laitettu niin kuin pöydän alle, vai mikä aikaisemminkin on meidät suosta nostanut, joka vakauttaisi nyt tämän tilanteen, antaisi teille selkänojaa tehdä ne tarvittavat finanssipoliittiset päätökset, joita te joudutte kehysriihessä tekemään, jotta välttäisimme sen tilanteen, että emme olisi ensi vuonna sitten EU-komission tarkkailuluokalla, niin kuin ihan talouspoliittisestikin, niin tämä tilanne, joka tässä on nyt hallituksen toimesta aiheutettu, niin on aivan niin kuin järjetön. Jotenkinhan tämä tilanne nyt täytyy saada katki. Nyt on TES-neuvottelut tulossa ja siellä on tulossa varmasti lisälakkoja. Ne tulee vasta kalliiksi. Tuleekin, että nyt on miljardin luokkaa jo tullut. Niin mitä keinoja hallituksella nyt sitten on siihen, että tämä tilanne saataisiin ratkaista? No se oli mielestäni varsin niin kuin jännittävä retorinen kikka niin kuin SDP:ltä, että käydään esittämään kikysopimuskin lähes omana ansionaan, mikä oli kuitenkin varsin vihattu työntekijöiden keskuudessa se kikysopimus, että SDP:kö sen nyt sitten sai aikaan. Että tavallaan tässä tulee mieleen, että onko kaikki ok, jos siinä on vain Hakaniemen leima päällä. Kaikki mutta, sopii, kun liittojen valta säilyy. Onko tämä teidän linja? Miten tämä tilanne ratkeaa? Miten tämä tilanne ratkeaa? No hallituksen näkökulmasta niin eduskuntaan tuodaan esityksiä, jotka neuvotellaan kolmikannan kanssa ja sitten eduskunta ne esitykset hyväksyy. Niin. Suomessa vallankäyttö toimii niin. Mitä Joona sanoo? Miten tilanne ratkaa? Ei tässä oikein voi muuta kuin pudistella tuota päätä ja ehkä lainata nykyistä pääministeri Petteri Orpoa tuolta vuoden takaa, että kun hän totesi, että onpahan nyt aikamoinen soppa, että kukakohan tämän sotkun siivoaa. Että varmasti nämä sanat monta kertaa pääministerille tulevat vielä vastaan, kun omaa peilikuvaansa katsoo. Että kyllä tämä on erittäin valitettavaa kaaosta tässä aiheutettu, ihan siis koko meidän talouden kuvan kannalta, isänmaan tulevaisuuden kannalta. Ja nyt kyllä vaadittaisiin sellaista niin kuin aikuismaista käytöstä ihan kaikilta. Että katsottaisiin nyt, että olisiko löydettävissä sellainen sopu, joka vakauttaa tämän tilanteen, vie eteenpäin totta kai myös sitä hallituksen haluamaa politiikkaa, antaa selkänojaa tuleville päätöksille ja saadaan rauhoitettua varsinkin tämän nyt tulevat työehtosopimuskierrokset. Koska eilen jo kuultiin, että meillä on jälleen esim. Metsäteollisuudessa sellainen kyllä tilanne, että siellä on työehtosopimus irtisanottu ja voisi kuvitella, että metsäteollisuuden tilanne, että jonkun verran tuntemana, niin ei se nyt ainakaan helpota sen alan kilpailukykyä, että jälleen lähdetään uudelleen neuvottelemaan, niin ihan siis tämän ison talouden kuvan näkökulmasta, niin toivoisin, että tässä järki voittaisi. Mm. Itsellä on semmoinen pelko, että kohta SDP ei uskalla tehdä välikysymyksiä, koska jos hallitus kaatuisi, niin he itse joutuisivat vastuuseen näistä asioista. Siis eihän hallitus voi ministerin vastuulla tulla esittämään eduskuntaa sellaista talousarviota, jossa ei pyritä julkisen talouden tasapainottamiseen ja EU:n talousvakaussäännössä kestämiseen. Niin mitkä olisi ne SDP:n keinot? Eihän kaikkien pistää neliraaja jarrutus. Jokaiseen säästöön tulee vastaesitys, hirvittävän pitkä keskustelu eduskuntasalissa, missä huudetaan, että tämä vie pois näiltä ja näiltä. Jokaista reformia vastustetaan. Niin millä te saatte vaihtoehto budjettinen ensi vuonna kuntoon? Eihän nyt on kysymys siitä, että eikö Suomen taloutta tässä pitäisi tasapainottaa. Se on minusta selvää, että kukaan ei käsittääkseni olisi sitä mieltä, että jatkettaisiin vaan nykyisellään, että se velkaantumistahti, joka meillä on päällä, joka itse asiassa kiihtyy, niin kyllä tämä pitää saada niin katkaistua. Ja silloin minusta tullaan siihen, että tässä tarvitaan sekä näitä menosäästöjä, ja totta kai ne pitäisi kohdistaa silloin oikeudenmukaisesti. Sitten tarvitaan myös sitä tulopohjan vahvistamissa, jossa nyt itse asiassa, kun eilen kuuntelin valtiovarainministeriä, niin hänkin on näköjään linjansa muuttanut, että syksyllä oli kyllä kova huuto, että ei mitään veroa voi tarkistaa ylöspäin, mutta eilen kun kuuntelin, niin oli ääni kellossa vähän vaihtunut ja hyvä niin, että viisautta on tullut lisää. Ja sitten kolmanneksi tarvitaan niitä toimenpiteitä, joilla nimenomaan tätä meidän kasvun pohjaa vahvistetaan ja sitä kautta saadaan työllisyyttä nostettua. Ja voisin kuvitella, että näitä kolmea kokonaisuutta hallitus nytkin pohtii. Ja jonkunnäköisen ratkaisun sitten kehysriihessä teette ja totta kai siihen sitten muu yhteiskunta ja oppositio mukaan lukien oman vaihtoehtonsa kyllä sitten tarjoaa aikanaan, kun se eduskunnan käsittely tulee. Hyvä. Hei, kiitos oikein paljon herrat. Mä luulen, että te ette nyt saa tästä yhteisymmärrystä tämän keskustelun aikana, mutta keskustelu ihan taatusti jatkuu. Kiitos teille ja kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka. Kiitoksia.